Niin, eli aloitin tekemään vohveleita, kun löysin Kirpputorilta tuommoisen 5 euron vohveliraudan. Eli tänne mä laitoin 2 kananmunaa ja 4 desiä maitoa. Ja sitten mä nää vatkaan ihan tälleen rauhallisesti, mukavasti. Sitten tänne laitetaan vähän vajaa teelusikallinen leivijauhoa ja suolaa. Ja sitten ne laitetaan tänne joukkoon. Tulee hyvä vohvelitaikina. Noin. Siellä on sulka. Kissakin hävis. Se oli tässä äsken katsomassa. Ja vatkataan kunnolla, kunnolla, kunnolla. Näin. Se saa semmoisen hyvän. Sitten mä sulatin ihan tavallista margariinia, halvinta mitä löytyy. Niin semmonen vajaa desi laitetaan sinne noin. Ja sitten taas vatkataan. Näin. Ja sitten tää annetaan nyt olla tässä joku 10 minuuttia annetaan olla sen paikalla. Ja sitten mä alan kohta paistamaan niitä hienosti ja tulee niin hyvät vohvelit. Joo, eli täytyy vielä sanoa, mä laitoin siis 3 desiä näitä jauhoja tänne. Ja nyt mä aloitan tämän paistamisvaiheen. Tää on hyvässä vaiheessa, eli tää on lämmennyt tää rauta. Laitetaan tänne vähän rasvaa, näin, että ei todellakaan pala pohjaamaan. Monena iltana jo tehnyt näitä. Tulee hyviä. Sitten tosiaan niin laitetaan tohon. Tää on niin nopea kuin olla ja voi, tää tulee niinku hetkessä. Ja nää on niin hyviä. Tosiaan kermavaahtoa, mansikkahillo, noin. Ja sitten antaa hetken siellä paistuu. Tää on helppoa kuin mikä heinän teko, että siellä se hetken porisee ja kohta pääsee ihan tuoreesta vohveleesta nautiskelee. Mulla on täällä nyt vaan mansikkahilloa, se on ihan perus. Tietysti se kermavaahto voisi olla kyllä paikallaan. Sitten katsotaan välillä, että se ei pala. Siellä se on vähän, on tullut jo tuo muoto, mutta se on odotetaan, että se ruskistuu kunnolla. Tässä on tää mun hieno liina ja tästä ja tosiaan niin nopea. Tätä videotakin mä oon nyt tehnyt vasta 3 minuuttia ja tässä on jo ensimmäinen valmiina, kun mä kokosin vaan nämä ainekset tähän. Eli 2 munaa, 3 desiä jauhoja, vajaa teelusikka suolaa ja leivijauhetta ja margariini vajaa desi ja kaikki sekoittaa, niin avot. Ja sitten täältä vielä taas katsotaan. Siellä se porisee ja tuoksu on huumaava. Tää on mahtava keittiö. Tosiaan 5 euroa maksovaa toi vohvelirauta. Mä oon tehnyt niitä varmaan jo lähemmäs 100 tässä ihan muutaman päivän aikana. No en nyt ihan 130 ehkä. No niin nyt se alkaa olla. Ei vieläkään, kyllä tässä vähän kestää kuitenkin. Ja niin mulla on keittiö niin hujanhajan, että mä en voi sitä kuvata nytten. Mä alan heti tämän videon jälkeen siivoamaan ton keittiön. Ja tää vaan höyryää täällä tää laite. Nää oli varmaan 90-luvulla jo aivan mahtavia. Silloin nämä muistaakseni tuli nää. No niin, nyt siinä on vähän tuommoista ruskeata. Tää on aivan mahtava. Ja kynttilät on jo valmiina, että voi sitten vaikka sytyttää syödä vohveleita. Tosiaan täällä maalla on aikaa kokkailla. Kissakin marssii vaan sisälle ja huvikseen milloin tykkää, kun ovi on auki. Nyt sitä ei näy. Äsken se kävi tässä. No niin, olisiko se jo? No niin, nyt se on upea. Ihan pieni hetki vielä ja avot. Mä vaan niin kuin nappaan sen tosta. Kun mä annan vielä hetken olla. Noin. Ensimmäinen vohveli on valmis.
upea pinta ja mahtava ja tosta laitetaan hilloa kohta perään. Kiitti, moi!